Tää on taas Herra Growtopia. Tänään me tehtäis mun eka aloitusvideo, eli tänään pelaaltais vähän tätä Growtopiaa. Eli tää on mun kaverimaa, joka tällä hetkellä pelaa, ja mä oon niillä. No älkää sanoko, että mä oon noob. Kyllä mulla on nyt 22 VL on ja vähän more. Eli tässä videossa me tehdään maa. Joo. Aloitetaan. No niin, eli nyt ollaan täällä maassa, eli aloitetaan. No niin, eli aloitetaan hakkaan tätä tyhjäksi. Jee. Toi mun kaveri on siis aika pro, silloin DL ja 7. Se on siis antanut mulle vähän sen kamaa, mutta ei mitään paljon. En mä hirveästi ole. Niin. Siis mä oon ollut aivan yli pro, mutta sitten mä lopetin Groven ja sitten niin mä aloitin sen tässä niin kuin varmaan oiskohan 4 kuukautta sitten alusta tai jotain tällaista oisko. Ja sitten mä oon nyt pelannut tätä vähäsen joka päivä ehkä tunnin tai puoli. Mutta sori jos mulla vähän lakaa, mulla on hyvä vähän tällainen. Hei, saisinko mä sulta ton Feroran? Vor. 5. Ok, 5. Tai no en mä tiedä. 5. Tuu hakkaan toi, kun mä en saa, mulla menee ei kun... Ostako? En mä osta ehkä. En mä tarvi. Autaksa? Eikö sä pelaa? Ei kun eikö sä oo tässä maassa? Mä menen nyt vaikka... Mitähän mä nyt tekisin? No, mä menen vaikka myymään VL. Mä teen sitten mulle niinku aloituksen sellaisen hienon, mä tiedän kyllä miten. Sori toi äskeinen, mun oli pakko, kun tää vähän lakaa mulle. Pui VL. Mä pistän tän nyt hetkeksi pauselle, kun mä menen, että mä pääsen tänne maahan. No niin, nyt ollaan päästy tänne maahan. VL. Eli tänne tulee Grovi-video tai ehkä ja sitten jotain, ehkä Pokemon Go-videoita. Ei ehkä muuta. Ja sitten välillä voi tulla jotain tiedotusasiaa, mutta ne kuvataan taas Grovessa. Joo. Eli nyt ruvetaan myymään. Sori, mä oon vähän hidas kyllä kirjoittaa, mutta ei voi mitään. Kaikki on erilaisia. Joo.
No koitetaan nyt, jos toi tarjoisi jotain hyvää. En mä vaihda. Sillä orpsit on vain 1-2. Ja mä olen mokannut yhden traaden aika pahasti. Tai itse asiassa 2. Mä myyn vaan 16 tässä nyt, jos joku edes ostaisi. No tosta mä voisin itse asiassa vaihtaa nyt. No joo. Kande. Mullakin siis on tosiaan kanava. Käykää seuraa MC Meister. Eiku Master MC. Niin, Master MC 132. Epätasainen numerojärjestys. Eiku Antaa olla. No, ehkä tää eka video taisi olla tässä. Kiitos, tilatkaa kanava. Kiitos kun katsoit. Nikki kuittaa, se olisi moro. Hei.